Se on mä hieno alia. Joo, sit se voi, niin just sillä tavalla, että me niinku ollaan tässä näin, kun well, you could pass that to us. Definitely. You could spare that to us too. Tietenkin sillä tavalla. Niin. Ja sitten se, että nyt niin, saa, sorry, but there's no room for it. Miten sä oikein sanoit sitä? No mä sanoin siis, että joo, this one's mine. Sitten mä... Niin, niin. I look crazy. Okei. Nyt mä katsoin niitä väärää kohtaa. Mikä? I look crazy. I will find the base. Take a look at this big sucker. It's a real good back. Ei pysty olemaan kärmyskin paljon täällä. Jääpä. Mikä? Mikä? So what do we do now?